Joo, tänne on meikäläisellä vapaa päivä. Minä olin tosiaan laavantaina Korvosin tänä päivä, kun tänne piti jäädä kotiin, kun vaimo lähti tuonne sairaala neuvola hommin käymään Kuopiossa, niin meikäläinen on tänään lasten kanssa kotona ja huomenna sitten palautetaan taas työhommaan. Nythän se on selvinnyt se pikkuhiljaa, niin selvinnyt se, kun se hullu oli sillä järvellä, niin minä olen vähän tässä kartoittanut, niin se on häirikönyt muitakin. Se nyt alkoi selviämään, niin esimerkiksi veto-uistelijoita, niin se äijä oli huutanut siltä rannalta, missä se mökki, että käskenyt painua niin kuin hevon kuussa hänen kalapaikalta. Eli siinä oli vetelleet paappuja, niin äijä on huutanut, että hänen kalapaikalta helvetti. Niin tästä alkaakin nyt voi päätellä, että se on semmonen häirikkö. Häirikkö. Niin kuin se sanoo se yksi mies, niin se luuloo omistavansa sen järve. Elikkä sen takia se todennäköisesti teki tämän ätäkin meikäläistä kohtaan, niin sillä vennellä. Ja se tästä voi ihan päätellä, että teki sen täysin tahalla, että ajaa tuollain kohti, mutta tässä pitää nyt olla tarkkana kuin porkkana. Tässähän nyt ei tässä vaiheessa mitkä ilmoitukset on hyödyttömiä, kun se on sanaa sanoa vasta. Jos nyt teki rikosilmoitukset, kun koetti ajo, niin no, sillä jos tekee, onhan minustakin tehty vaikka mitään ilmoituksia, mutta ne on mennyt aina suoraan öömappiin, koska jos sulla ei ole näyttöä mistä, niin muutenhan niitä ilmoituksia pystyisi tekemään jokkaista, että se teki sitä ja se teki tätä. Niin se on nyt tässä se homman nimi, että nyt kun minä menen sinne järville seuraavan kerran, niin heti kun se ilmestyy jostain, että tullaan jotain sanomaan, niin kamera päälle. Ja sen jälkeen minä otan puhelimen kätteen ja soitan suoraan sheriffille, poliisille. Ja sanoo, että siellä on tämmönen sankari, joka on ruvennut häirihtymään meikäläisen työntekko. Tässä on nyt se ero se, että minä en ole mikään sunnuntaikalastaja, vaan minä olen töissä sillä järvellä. Aina kun minä menen järvelle työajan puutteessa, niin minä teen töitä siellä. Minä en ole siellä vappaa-aikaa viettämässä kalasta, vaan minä olen töissä. Ja silloin se häirittää niin sanotusti meikäläisen työntekko, ja se on vähän semmoinen raskattava tekijä vielä siinä, että sillä saa kyllä sheriffin niin toimimaan, että aina vaan soittaa, että ei tästä nyt kun ei työnteosta tule mitään, että tässä koetetaan töitä tehdä, niin teillä tämmönen apina pyörii ja koettaa vennellä ajella pieleen ja hivottelua, niin kyllä sille laki löytyy, mutta se on siinä vaan, että kukka ei ole tehnyt ikinä. Tuommoisethan saa heilua miten haluaa, jos niille ei kukka asialle tie mitään, että varmasti häirikäpi loppu elämänsä, mutta sille pitää vaan asialle tehdä. Mikä semmoiset ihan turhia, niin kuin jotkut, että väkivalta. Ei kannata missään nimessä, niin ei semmoisia, että ei itsensä kannata kusseen semmoisen takia. Eihän tuommoista hyöpytä, jos sä menet itse lyömään tuommoista, että itse kuseessa. Niin tyhmä ei pidä olla. Väkivalta ei ole, niin se ei ole mihinkään ratkaisu. Ratkaisu väkivalta ja näin. Se pitää itse olla se viisampi ja naareskella vaan ja sanoa, että hölökyn kölökyn ja kamera pitää aina pielen ja aina kun tullaan, niin kamera pielen ja sitten kun tullaan sanomaan, että hänen kalapaikalle, minusta soitettavasti tuonne poliisille ja kysytään, kenen kalapaikalla minä olen ja näin se homma eteen, että kyllä se niinku aina laki hullulle löytyy. Tai eihän sehän nyt ei periaatteessa hullu ole, mutta se on semmoinen, joka luuloo vähän niin kuin, että hän pystyy tekemään mitä haluaa ja omistaa järvet ja jokkaisen kalapaikan sitä järvetä, missä on kaloja. Ja minäkin olin semmoisella paikalla, kato mistä minä kuhaan vetäisin sitä ylös, niin kunhan vielä jälkeen ei kaavan mennyt, kun sieltä äijä hyökkäsi saaren takaa, niin se on todennäköisesti niin kato tarkkailu sieltä jostain, että
Rupes kuhendaalia nousemaan, niin sitä tehtiin pikku ätäkki. No, ei sinne mitään. Lähettää huomenna järvelle katsomaan, että mitä sillä tapahtuu. Vähän minä pistän sitten live-lähetyksenkin pieleen. Niin minä muuten kasattiin, että minä lyön kanssa liveen pieleen. Saman tien se äijä ilmestyy. Mulla on niitä telineitä, niin yhteen puhelin ja live pieleen ja rintaan kamera pieleen. Sen jälkeen se otetaan seriifille, niin sitähän saa ihan hyvää viihdettä vielä. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.